Onko se noin kiva? Se on ihan hullu. Veit sä vähän sekaisin? No meni pikkasen sekaisin. Minni, sä oot ehkä alaikäinen tolle aineelle. Ota sen pois. Hei. Au! Nyt se rampas mua. Ette ota tätä muuten multa. Niin. Paras lahja ikinä. Ossi, se oli sun alun perin, mutta Niin, se oli sun. se nyt meni. Minni, onks kaikki nyt ihan okei? Aha. Mikäs se oli? Tai toinenkin. Kato mä annan Oksille tästä pulkista tuolla. Vedä vähän.